Nonne. Tule. Tulen. Takaisinpäin. Joo. What you want, nigga? You wanna fuck with us? Tarzan. Ei ku Tarzan. Ja Satan. Vittu Satan. Vittu Satan. Tää. Mitä? Loppu se on nyt. Äkki. Eikös päin. I want you. Muista sieltä sinne samaan paskataloon. Vissiinkin, joo. Kyllä varmaan, juu kyllä. Ei ku tonne. Tonne. Johonkin taak. Vittu. Tohon varmaan. Mitä? Laiturilla varmaan. No ei vittu näköjään, se on jossain vittu tuolla hevonkilin pillussa. Oikeel. Oota mä katon. Tänne päin. Joku vitu 100 jaardia. Mitä vittua? No menee hyvin kävellä. Se on vissiin toi talo. Se paska haussi siellä. Ja sinne.